No niin, terve. Nyt on vähän tämmönen ilmoitusluontoinen asia tässä. Tässä tulossa, eli täältä Vuoksen maisemista, siinä on Varpasaaren toi kalastussatama ja siellä on uimahalli, näette se nyt HD:nä. Niin ajattelin tässä ilmoittaa, että kun tuossa edellisessä videossa puhuin vähän siitä, että voisin noita elokuvaa arvosteluja tänne kanavalle tehdä, niin oon nyt sitten päättänyt, että niitä tuleekin tuossa muutama noita tommosia elokuva-arvosteluja. Eli suunnitelma on nyt se, että kerran kuukaudessa ainakin tulee noita elokuva-arvosteluja ja sitten jos oikein hyvä tuuri käy, niin saattaa tulla jopa kaksikin leffa-arvostelua sitten täältä tänne kanavalle. Eli tässä voin nyt ainakin sanoa sen verran, että Poliisiopisto elokuvasarjasta tulee arvostelu ja esittely. Jos Pede ja Uuna boksit esitellään myöskin, ja nimenomaan esitellään koko se boksi, eli yhdelle videolle tulee sitten esittely kaikki siinä boksissa olevat elokuvat, tai niistä kerrotaan, koska se on helppo sillä tavalla toteuttaa. Ja sitten jossain vaiheessa tulee myöskin noita sarjaesittelyjä samalla tavalla. Ja jos teillä siellä YouTubessa on joku elokuva, jonka haluatte mun arvostelevan, niin voitte tähän kommenttikenttään kirjoittaa ja kysyä, että löytyykö minulta sitä elokuvaa, niin voin sitten sen arvostelun tehdä. Mutta nyt ainakin alkuun, niin nämä kolme elokuvaa on sitten tulossa arvioitavaksi. Ja niin kuin näette, niin takki on uusi. Suht uusi. Nimittäin sen Tallinnan risteilyn jälkeen kävin tommosen Softshelltakin ostamassa. Tää on tämmönen takki, mikä hylkii vettä ja pitää sitten ja on tuulen pitävä. 20 maksoi tosta sittarissa tämä kyseinen takki. Tänään on ollut vähän tämmönen touhupäivä. Tuossa siivosin aamulla asuntoa imuroiden ja vieden roskia ulos ja sitten pesin noita pyykkiä tänään, kun risteilyllä oli noita vaatteita aika paljon käytössä, niin pesin nuo risteilyvaatteet puhtaaksi. Ja semmonen on myöskin tässä nyt mielessä, että kun täällä YouTubessa on näitä blogeja ja tämmösiä, niin Pottukoira teki semmosen videon, missä hän nosti näitä kanavia tai esitteli näitä YouTubessa olevia kanavia, niin meinasin itsekin tehdä tommosen samanlaisen jossain vaiheessa, että esittelen muutamia mulle mielenkiintoisia kanavia. Nimittäin Pottukoiran ansiota on se, että itselläni tilaajamäärä nousi ja nyt se on noussut sitten 32, kiitoksia vaan siitä. Ja Pottukoira on muutenkin mun kanavalla ajankohtainen, nimittäin se video, minkä tein Pottukoiran kalastuksesta, niin on mun katsotuin video. Viimeinen kerta kun katsoin, niin sillä oli jotain 4500 näyttökertaa, ja toiseksi katsotuin on sitten se Imatran-ajopätkä, minkä kuvasin, tai missä oli sitten kuvattuna myöskin näitä pätkiä sieltä itse Imatran ajoista. Eli Pottukoiran jäljiltä tässä ollaan. Ja on muutaman, tai en itse asiassa ole ihan varma, mutta ei ainakaan näillä mun tilaamilla henkilöillä on tämmösiä elokuvaesittelyjä tullut, että nyt mä niitä aion tehdä ja katsotaan sitten miten suosittuja ne on. Ekille myöskin terveisiä. Hyvin on risteilystä toivottu ja
sunnuntaina Eki tulee sitten vaihdattamaan mun pyörään tota talvirenkaat. Niin katsotaanpa, jospa silloin ehittäis yhteisvideota tänne tuubiin lyömään. Mut tosiaan tämmönen tiedotusluonteinen asia, että tuota noin niin elokuva-arvosteluja on tulossa kanavalle ja sitten joitain YouTube-kanavia tuun myöskin mainostamaan, että jospa sitten tilaajamäärät saatais nousuun, mutta täällä syksyisessä illassa ollaan. Lämpötila on joku muutaman asteen verran sitten täällä näin. Ja sen verran täytyy vielä kertoa, että nythän on siis lokakuun 18. päivä, niin tähän puhelimeen on nyt sitten päivittynyt tämä liittymä. Eli netin nopeus on nyt 150 megaa ja on tosi nopea. On tosi nopea, että nyt nämä videot tänne YouTubeenkin tulee kyllä tosi nopeasti ja sillä tavalla ihan tota nopeamminkin varmasti. Mut näillä tämmöisillä ajatuksilla tässä mennään ja tuota ei siinä mitään. Tosiaan niin elokuva-arvosteluja tässä aletaan suunnittelemaan. Eli kerran kuukaudessa, niin nyt mennään lokakuussa, niin lokakuun loppuun vuodella tulee yksi, marraskuussa yksi ja joulukuussa sitten yksi. Tai jos oikein hyvin käy ja aikaa riittää, niin saattaa tulla jopa kaksikin arvostelua kuukaudessa. Mutta pyrin siihen, että joka kuukausi otan aina jonkun elokuvan ja esittelen kyseisen elokuvan tai sarjan, riippuen nyt sitten kumpia haluan tehdä. Mutta kokeillaanpa nyt tämmöstä täältä YouTubessa, että jospä lähtis homma toimimaan, että tota, niitä elokuvia löytyy tosiaan paljon ja tuon sitten kertomaan, että mitä ominaisuuksia kyseisistä elokuvista löytyy. Mutta ei siinä mitään. Siinä vuoksi virtaa ja kalasatama on tyhjänä. Ei hirvittävästi enää ole porukkaa siellä. Autoja siellä on, mutta ei muuten niin hirveästi ole. Että kerran aikaisemminkin on näistä samoista maisemista videon tehnyt, mutta nyt näette nämä samat maisemat HD:nä. Ja varmaan tämmöisiä videoita tulee sitten jossain vaiheessa lisää. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä Vuoksen rannalta.